Ja tervetuloa takaisin studioon, ja meillä on täällä Lakko ja Herbalisti saatu vieraksemme. Kyllä. Ciao. Hei. Tervetuloa. Hei kaikki ihmiset siellä. Kiitos. Kiitos. Niin, kyllä. Moi. Lakko, mie kuulin tämmösen huhun, että sä olet ensimmäistä kertaa, tai et ole koskaan osallistunut assyille, niin kuin että olisit mennyt koneen paikalle. Joo, kyllä. Nyt kukahan se on kertonut? Niin kuka kukahan se on sanonut? Mä en tiedä, kuka tästä on teille kertonut. Joku pikkulintu. Siis, sehän ei ole huhu, vaan se on ihan täyttä totta. Miksi ihmeessä? Siis mä oon jotenkin ollut niin konsolipainotteinen pelaaja. Se niinku, mä luulen, että se on se syy. Okei, se saattaa olla selitys, mutta mä selittelen, mikä pystyn. Sun pitää nyt, sulla on joku pakko selitellä. Joo, nyt on 10 sekuntia aikaa keksiä hyvää. Ja koneen paikalla. Mä oon täällä. Nyt on. Ja hei, vielä kone paikalla. Jep. Sä konsoli pelaa, mutta otti Xboxin mukaan. Mä sanoin, että otas sen mukaan. No niin, oikein hyvä. Jotain sentään. Niin eihän kone paikalle mikään pakko pöytäkoneetta tuoda. Meillä on kombo tällä hetkellä siis niinku Xbox Wii U. Oho, se on mielenkiintoinen valinta. No, mä en siis itse ottanut sitä, mulla on läppäri, lainaläppäri. Musta tuntuu tosi niin kuin epäassylaiselle, mä oon 2010 vuodesta asti ollut. Okay. Aina oman koneenkaan, niin nyt on vähän orpo olla. Moi varmasti. Onko se sitten se, että niin kuin tosiaan sanoit, että sä olet enemmän konsoli-ihmisiä, ilmeisesti Xbox niin kuin mainittiinkin. Mikä sitten, niin kuin, onko siinä myös se, että pelaaksii tämmösiä niinku sitten PC:llä ylipäätänsä tyyliin jotakin tämmöisiä ryhmää? Tulee pelattua siis, no Sims 4 on tällä hetkellä yksi mitä laatu pelaajalle aika lailla. Ja tulee Assylle pelaa Simsia. Vähän olisi kova. Joo, siis tämmönen kunnon maratoni, siis maratoni. Kyllä. Koko viikonloppu pelkkää konsta, pelkkää Simsia. Livenä konsta elämä. Se on kova se. Aamon nimi konsta. Mut mä oikeesti koneella mä en pelaa oikeastaan muuta kuin Simsia tällä hetkellä. Ehkä jotain todella tyhmiä ja outoja nettipelejä, mutta siinäpä se onkin. Miksi? Siinähän ne tärkeimmät. En tiedä, ne vaan hauska niinku, päätyä niihin outoihinkin peleihin ja saada sieltä, sitä kautta niinku kokemuksia niistä kanssa. Okay. Entä Herpa sitten? Voi kuule, PC-pelaaja henkeä ja vereä, mutta kyllä mäkin niinku konsoliin on ruvennut nyt pelailemaan jonkun verran. Et se on, tietyt pelit toimii paremmin mun mielestä konsoliin, niinku FIFA ja tälleen. Mutta sitten PC-pelaaja henkeä ja vereä, TF2, jos siellä on joku vielä, joka pelaa TF2, niin älä lopeta. Minä? Siinä on tuntia. Paljon. Joit 300-400 jossain näin siellä välissä. Näin mitään! Mä olen ihan amateri, aivan pahoillani. 900 tuntia. Ei, sori, mulla on noin Shogunissa. No, hyväksyn senkin. Joo, ei siis, mä oon PC-pelaaja ihan henkeä vereen. Aina jatkan sillä aika pitkälti, mutta nyt on vähän laitunut sinne konsolipuolelle. Joo. Mm. Seuraatteko te sitten esimerkiksi nyt Assyllä pelataan CS ja tämmöstä, niin seuraatteko te sitten tämmösiä turnauksia ollenkaan? Sulle tää on helppo vastaus. Niin, no. Ei oikein. Ei oikeasti seurattu hirveästi. Siis mähän en oikeastaan CS edes pelannut. Okei. Okay. Niin, tää on mun mielestä. Mitä? Sun ei kyllä kannata sanoa tuota. No niin, tuot rupesee tilettelemaan tomaatteja tuohon ikkunaan. Joo, nyt alkoi. No niin. Sori! Sori! Anteeks! Tää on hyvä, et ei tarkoittanut sitä. Mistä tää kesäkurpitsa tulee? Jos meillä olisi Twitchin striimi tässä, niin kommentit pyörii silleen. No joo. Pitää joku. Niin, pitää tappaa joku, niin se on ihan niinku. Semmonen siitä marssi. Mutta joo, kiitos Herva ja Lakko oikein paljon. Ja kyllä. Tää oli tässä. Ne näkyy tuolta tulevan portaita ylös. Menkääpä vastaan suoraan. Joo. Tämä oli viimeinen kerta sitten, että sovi tänne. Mä saan varmaan vielä tulla kumminkin, jos mä tulen. Joo, saat. Muista omaa koneen mukaan. Pelastaa niinku itsensä tästä. Joo. Ja täällä edekin siinä, että se kuuluu tähän meininkiin. No niin, hyvä. Pelastaa oman nahka nyt, sori. Kaveri susille vaan sille, sori, tää oli tässä. Tää bensaa päälle. Se meni tuon. Sko itse niin pöytiin siinä. Joo, se boksin peräs mynö. Koskaan, no niin, joo. Niin kuin eiköhän tämä tässä. Kiitoksia teille. Kiitos teille. Ja palataan aiheeseen viimeistään huomenissa. Me palataan studiossa vielä hetken kuluttua, mutta Lakko Herbalisti, kiitoksia todella paljon, että ehditte käymään. Ja kiitoksia. Hyviä loppuassia. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia.